Moi Xenia. Moi. Sä olet opettaja Gimarassa. Kyllä, Joo, opetan Gimaras. Joo, mitä sä opetat? No nyt opetan suomea, suomen kieltä ja pian, varmasti ensi kuussa, opetan venäjän kieltä, venäjä. Mahtavaa. Mä oon monelle asiakkaalle joutunut sanomaan, että ei ole vielä Gimarassa venäjää, mutta ihan kohta tulee. Minkälainen historia sulla on opettajana? No, itse asiassa mulla oli kaksi työpaikkaa, kun asuin Venäjällä. Samalla mä tein kaksi työtä. Päiväkodissa olen töissä ja sitten myös opetin koululaisille, lapsille englantia. Kymmenen vuotta jo. Kaksi työtä, 10 vuotta, mutta englantia jo. Nyt mä oon opettanut noin 2 vuotta suomea. Joo, sä opetat suomea maahanmuuttajille. Kyllä. Kuinka kauan sä itse olet asunut Suomessa? Mä oon asunut Suomessa 6 vuotta ja noin 4 vuotta sitten pääsen suomen kielen kurssille, joka oli verkossa, internetissä. Opiskelen suomen kieltä 1 vuoden ja 3 kuukautta internetissä siis. Ja sen jälkeen sain ensin työharjoittelupaikan ja sitten työpaikan. Suomen kielen opettajana. Kyllä. Joo, se on aika mieletön prosessi, aika nopea historia tähän työhön. Ja, nyt kun sä oot opettanut livenä ja sitten sä opetat tällä hetkellä verkossa, niin miten jos sä vertaat näitä, mikä on mukavampaa? No, mä tykkään olla verkossa ja opettaa verkossa. Miksi? Siis matkustaminen vielä on tärkeä asia minun elämässäni. Mä matkustan aika usein, vaikka Suomessa. Joo, käyn eri paikoissa. Ja kun mulla on työt verkossa, eli mulla on aina läppäri mukana. Joo, mokkula. Matkustan ja teen töitä samalla. Joo. Se on tosi mukavaa minusta. Joo, verkossa mä olen kuin kalavedessä nyt. Joo, tällä hetkellä. Mulla on oma luokka, kyllä, verkkoluokka, internetluokka ja meillä on blogi ja opiskelijat myös viihtyy. Joo. No, mikä on sulle kaikista tärkeintä opetuksessa? Kaikista tärkein? No, minä haluan nähdä iloisia opiskelijoita mun tunneilla. Haluan olla varma, että jokainen opiskelija ymmärtää, mitä minä puhun. Ja sitten tosi tärkeä, kun raskaan työn jälkeen, ehkä se voi olla kuukausia jo, pari kuukauden tai en tiedä kuinka monta kuukautta menee siihen työhön, mutta kun minä osaan heti, kun näen, että nyt opiskelija osaa näitä asioita,
Tämä on tärkein juttu, että jo okei, jos opiskelija nyt osaa tätä tehdä tai puhua vähän suomea tai joku vähän, joku enemmän, ja sitten minä osaan opettaa, ymmärrän, että okei, kaikki menee hyvin. Mahtava kuulla. Kiitos Ksenia paljon. Kiitos. Kiitoksia. Moi moi. Moikka, kiitoksia. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.